Tervetuloa vihdoinkin uuteen jaksoon Casual Golfiin. Mun nimi on Allu, kuten sinä varmasti tiedät. Mä oon Aina Golfissa. Siinä näette shoutout Aina Golfi, jos te haluatte myös tulla varaa täältä Aina Golfista vuoroja. Täällä on kaksi erittäin hienoa simulaattori. Tiedätkö mikä tässä on siistiä juttu tässä mestassa? Sulla on tällainen nappi. Simulator launch. Mä voin panna, kun toi menee päälle. Tää on vähän tällä jostain leffasta. Punainen nappi. Ooh, what does this button do? Te voitte tulla varaa. Täällä on kaksi simulaattoria. Tässä näen kaksi eri tilaa. Mä itseään täällä takaa. Tuolla löytyy juoma-automaatti. Tää on tosiaankin täällä Kilossa. Lepuskin ihan vieressä. Niin, jos haluatte varaa, niin linkki on tuolla alhaalla. Ja kiitos. Aina Golfissahan taas kerran olla täällä. Tänään talvikausi on virallisesti alkanut. Toivottavasti sulla myös. Eli periaatteessa mä oon ollut nyt melkein noin 5 viikkoa pelaamatta golfia. Tauko on tehnyt erittäin hyvää. Idea olisi aloittaa mun treenikausi tässä näin. Ja kuten viime kaudella, mullahan se täysin swingin uudistusjuttu. Mä työsin sitä periaatteessa, vaan dokumentoin, kuvasin sitä teille. Kuka ei sitä pyytänyt, mutta se oli niin kuin ainut juttu, mitä mä teen. Tämän päivän videon idea tuli teiltä. Mä olin laittanut mun Instagramiin kasua.golf, jos haluat mennä seuraa sinne, niin mä olin laittanut kysely, että mistä haluttais nähdä videoa, koska mulla ei ole mitään ideaa. Ja muutamat teese ehdotti, että hei, te kombine, Trackman kombine. Varmaan tuttu jo, koska mä tein sen viime kerran, jos sä et nime katsoa se video. Se oli ennen mun swingin uudistusta, nyt on swingi uusittu. Se pitäisi mennä paremmin. Mun tulos oli, laitaisin johonkin tähän. Mä en muistais, miten tää homma menee. Tai se toimii, mut joku 11 jotain. Onko se silleen, että mun händeri olisi niinku 11? Mikä oli silloin vähän parempi, kun mun händeri oli oikeesti silloin, toiseksi mä olin joku 13 tai 14 händeri. Kaikin logiikan mukaan pitäisi mennä alle 10. Kattoo mitä tulee. Mun veikkaus on, että mä tuun kärsii eniten pitkillä raudoilla ja ehkä pitkillä mailoilla ylipäätänsä driverissa, mutta tällaista, no ehkä ei driveri, ei kun mä en osaa sisällyä driveri. Säkin voit kokeilla tätä, jos haluat, jos Trackmanissa ja voit vertailla vaikka mun tulokseen sitten, jos siltä tuntuu. Mä otan myös ehdotuksia vastaan jatkuvasti, videoideoita, mitä te haluatte nähdä tällä näin, että mitä mä voisin tehdä teille, mitä te haluaisit nähdä. Niin saatte jatkuvasti ehdottaa mulle, että jotain onko se pelejä tai jotain tietty juttu. Nyt varmaan aika huimaa, kun sä oot siellä ylhäällä. Tuolla sieltä. Vähän lämpää. Okei. Mua oikeesti jännittää. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä tulee. Niin mua oikeesti jännittää katsoa, missä mennään. Sehän oli melkein shänkki. Shortset. Pelimiehen liikä. Lobby on varmaan viimeinen, millä mä haluaisin aloittaa, mutta... Hei. Tää on ihan ruosteessa. Nois. Mitä käydä? 60. Tää on shank. Mä 5-2. Mä en usko, että oli lyödä. Mulla on sellainen fiilis, että mä en saa yli 90 nyt paukutettua edes 152 vetkeä jostain syystä, joten mä vaihdan nyt pitchiä vaan ja katon yhden verralla, miten tää menee. Ja lähdetään sitten tulkitsemaan siitä, tarviiko tehdä vielä muutosta. Kokeillaan yksi tolla 5-2. Kylkkäri. Hei, mä saan sit 55 pistettä. Tää linjassa mun pallot pysyy kaikki 5 metriä molemmin puolen niinku sitä viivaa, et se lähe karkaa tää. Tän mukaan se rullas 10 metriä. Bullshit. Nyt on hyvä.
Se on just 104 piste jotain. 39.6. Tosi lyhyt. Nyt oli hyvä. 104.7. Alle 150 49.7, mut rulli 179. Eihän toi ollut mikään kylkkäri. Oi oi oi. Sekin meni ihan suoraan. Mistä tajusin jotain? 67 H-sääpää. Eli vitosen ja en mä tiedä onks kymppi sit tosta välissä. Siinä alle kympistä tällä hetkellä. Ja tää on ihan hirveä, että näitä. Nopea vaan tällainen palaute. Pitää aina vähän analysoida itseänsä. Vetket oli huonoin, kun netti pitäisi olla parhain. Mutta tällaiset alle 70 metristä näköjään, niin mä en osaa sivus lyödä niitä. Ehkä muutenkaan. Ja sitten drive oli ihan hirveä. Jotenkin tuntuu, että alkaa repeilee liitoksi tää homma tuohon tokalla rundilla, mutta ehkä se voi mennä paremminkin. Katsotaan kohtaa tuollaista. Toi ärsyttää, koska mä kävin 70. Mä olin vissiin 69 pistää. Mut sitten mä otin mun driverin käyttää ja no. Mä vedän ne tulokset ja siinä voidaan sitten katsella. Dodi, 6 lyöntiä. Laitetaan tälle puolelle. Sitten mä menen tänne. Ja 67 oli se tulos, kai se on 100. Mä en tiedä mitä se merkkaa. Toivottavasti toi nyt ei kuulu liian kova. Handicap 6. Me ollaan menty eteenpäin. Mä pelastelin itteni tossa tokan rundin, kun mä olin vähän hiljaa löin niin. Ja se drive oli aivan järkyttävä, ei mulla selitys. Käydään hioa sitä. Mutta otan lisää ehdotuksia, mitä muuta haluatte nähdä? Trackmissa on paljon näitä pelejä sun muuta. Kerrottakaa mulle mitä seuraavaksi tonne kommentteihin, kokeillaan tehdä se. Ja me nähdään ensi videolla. Peace!